Hyvää aamupäivää kaikille. Minä olen tullut tänne tänään julkaisemaan toimialaraportin puutuoteteollisuudesta, joka on julkaistu aina aikaisemminkin. Ja sen lisäksi tänään julkistetaan vielä PK-yritysbarometri, joka on aikaisemmin toiminut lähdetietona tähän puutuoteteollisuuden toimialaraporttiin. Ja nyt siitäkin on tehty oma raporttinsa ja sekin julkaistaan käyttöön. Se on tämmöinen kyselytutkimus, joka on tehty puutuotealan yrityksille. Ja siitä tulee oma raporttiinsa ja sen lisäksi sen datatieto on sitten meidän tietopalvelussa toimiala onlineissa kaikkien vapaasti käytettävissä. Ja nämä kaikki löytyy sitten temtoimialapalvelut.fi-sivustolta ja ne on siellä ilmaisia vapaasti ladattavissa. Eli alan yritykset, toimipaikat ja henkilöstö vähenee koko ajan ja se on tapahtunut useana vuotena peräkkäin. Aloittavien yritysten määrä on selkeästi pienempi kuin lopettavien. Liikevaihto on sahauksessa kasvussa, muissa se on laskenut. Ja ikärakenne on aika huolestuttava, että mistä saadaan uusia yrittäjiä tänne toimialalle. Ja sitten tämä kohtaanto-ongelma, tämän nostaisin niin korkealle, että se on merkittävä. Tämä koulutus ei nyt tällä hetkellä tuo työvoimaa yritysten tarpeisiin. Ja ikään kuin se yritysten kehittämispanostus menee monta kertaa siihen, että ne joutuu itse kouluttamaan sitä työvoimaa. Ja sehän ei oikeastaan ole oikein, vaan ne kehittämispanostukset pitäisi olla siellä uusissa tuotteissa, menetelmissä ja niin edelleen. Sahatavaravienti on merkittävästi noussut, se on viime vuodesta noussut pelkästään jo 100 miljoonaa. Eli nyt puhutaan lähellä 1,6 miljardista, erittäin merkittävä asia. Samaan aikaan tuodaan noin 200 miljoonaa edessä sahatavaraa. Rakennuspuusepän tuotteessa edelleen vienti on suurempi kuin tuonti, mutta tuo taso on aika alhainen. Ja huonekaluissa tuonti on merkittävästi suurempaa kuin vienti, se on lähes viisinkertainen tuo tuonti. Tämä tuossa huonekalualassa, kun siellä ennustin liikevaihto, niin minun mielestä näkyy sillä tavalla, että kansainvälinen kilpailu on täällä koko ajan kovaa, mutta sitten itse ei ole vientimarkkinoilla ollenkaan, niin siellä ei varmasti hirveätä kasvupotentiaalia ole. Niin kuin nyt yhteenvetona tästä tulee ajattelemaan, että minun mielestä ikään kuin tämä vienti on se mahdollista ja hiipuva kotimarkkina ei tule olemaan se, niin kuin se pelipaikka, missä pitää pelata. No mitä siellä vientitoiminnassa voidaan kehittää? Sahatavara on erittäin merkittävä vientituote, mutta lisääkin voidaan viedä. Yksi asia on tietysti tämä, että jos biojalosteita ja sellujen tuotantoa lisätään, se vaatii käyttöä tuonne tukkipuulle ja sitä kautta raaka-aineita tulee lisää. Aasiassa on uusia markkinoita, se on kuultu jo tänäänkin. Sitten tietysti tämmöinen kysymys, että vaatisiko se vienti enemmän suoria kontakteja maahantuojien sijaan, että ikään kuin se toimialan kehittymistä siihen liittyen sitä tarvitaan. No sitten myös liimattujen tuotteiden insinööripuun tuotteita voitaisiin lisätä. Sitten logistisia etuja on tähän näissä asioissa sahatavaravientiin verrattuna ja sitä usein se liimattujen tuotteiden oma tuotanto on aina tuontipuun varassa, eli silloin voidaan ajatella, että jos se jalostaa liimattuksi täällä, niin siinä logistisissa kuluissa pienempää tavaraa viedään ja vesi on otettu jo pois ja kun se kulu jää tänne hyödynnettäväksi, niin jotenkin tämä olisi ehkä oikeampi trendi lisätä tätä. No hirsitalot on ollut hyvä vientituote ja niitä voidaan varmasti vielä lisätä. Entistä enemmän on vaan varmaan huomioitava paikallisia tarpeita ja tehtävä yhteistyötä paikallisten rakentajien kanssa. No sitten tämä iso asia tässä huonekaluissa, että miten se huonekalujen vienti voisi lisätä, koska se on nyt kansainvälisessä kilpailussa täällä kotimaassa. Miksi se voisi olla myös viennissä? Samat asiat siellä kilpailee jo. Ja olisiko tuo design-tuotteet siellä sitten sellainen mahdollisuus, niin toivottavasti. Sitten tietysti tämä puurakentaminen, se tämä on mielenkiintoinen, että kunhan sitten saadaan testata kotimaassa testattua, niin sitähän on ajateltu, että se olisi merkittävä vientituote. Varmasti se vaatii kuitenkin tämmöisen kokonaisten rakennusprojektien vientiä, niin miten se osaaminen niissä asioissa on, niin siihen, sitä osaamista täytyy tietysti hankkia. Ja niitä kontakteja myös, sitä se vaatii. Sitten tulevaisuuden näkymiä. Täälläkin on paljon puhuttu biotaloudesta. Se pitäisi osata hyödyntää täysimääräisesti. Puulla on merkittävä asema biotaloudessa, mutta se mun mielestä vaatii hyvin paljon sitä tutkimusta ja kehitystä ja ehkä niitä koulutusasioitakin. Että yritykset ei välttämättä tätä pysty ihan yksin ratkaisemaan. Tässä kyllä tarvittaisiin laajempaa kenttää, että kuinka tämä voidaan hoitaa. Sitten nostaisin esille tämän digitalisaatioasian tällä perinteisellä puutuotealallakin. Se koskettaa digitalisaatio kuitenkin kaikkia toimialoja. Niin minun mielestä puualallakin on mahdollisuus kehittää kilpailukykyä näillä digijärjestelmillä. Ja
Minna Porkkana voi kertoa, että tätä kun on tutkittu, niin tutkimuksen mukaan nämä yritykset, jotka panostaa digitalisaatioon, niin menestyy muita yrityksiä paremmin. Sitten tämä tuotekehitys. Nämä biotalouden tuotteet ei tietysti synny itsestään, niin yritysten täytyy kehittää niitä. Ja sieltä voi sitä kautta niitä uusia asioita sitten löytyä. Ja puurakentamisesta tulee nyt totta, nyt se jo nähdään, että se tulee totta. Mutta se tulee vaatimaan uusia yrityksiä ja uusia liiketoimintaketjuja. Niitä pitää kehittää, että sitä saadaan enemmän kannattavaa ja sitä saadaan suurimmassa määrin tehtyä. Kiitoksia.